Viritetty neliveto M140i. Nää on vissiin aika kiukkusia värkkejä. Mut tuskin on kovin hidas tommonen S63 AMG Mersuka. Tänään me selvitetään, että kumpi niistä voittaa varttimaiden. Mä oon Kauppisen Jasu ja tää on Automaniaa! Tervetuloa Automanian uuden jakson pariin. Tänään olisi vuoros pitivalkoisten saksalaisten sotureiden välinen taisto. Toisen ladun ottaa haltuun pisin ja pramein Mercedes, mitä vuonna 2015 on Vehon katalogista löytynyt. Eli pidennetyllä akselivälillä varustettu S63 AMG. Ja viereisen kaistan ottaa haltuun metrin pari lyhkäsempi sporttiosaston pikkupemari, eli M140i vuodelta 2016. Tämän päivän kisoissa päästään todistaa, kun kaksi saksalaista nelivetoautomaattia, joissa on huomattava teho sekä myös painoero, ottaa mittaa toisistaan. Sen lisäksi Mersusta löytyy 5,5-litrainen V8, kun taas Pemarin pellin alla hönkii B58 eli 3-litrainen suora kutonen, joten vetoalueetkin on varmaan hyvin erilaiset. Tänään ajetaan varttimailia, ensin lentävillä lähdöillä ja sen jälkeen paikaltaan. Mutta ennen ajohommia otetaan pieni jutskaustuokio päivän kuskien kanssa, jonka tarjoaa VS Motors, eteläisen Suomen raikkain täyden palvelun autokauppa, joka toimittaa autot kaikkialle Suomeen. Valkoisen pikkusportti Pemarin kanssa kisaamaan on saapunut varsinaissuomalainen koijari. Morjesta Miki! Morjes. Mitä mestari? Eipä mitään, mulla on kaikki hyvin. Mitä Jessikke ite? Ei mitään. Tulin tänne nyt kun ilmoittautuisin ja sit kun pyydettiin, niin ei siinä sitten enää ollut oikein. Piti tulla. Sähäkän näköisen Pemarin kanssa on saavuttu. Joo. Mikäs tämmönen yksilö sit tarkemmin ottaen on? Tää on tämmönen M140i, 16-vuotinen. 16-vuotinen ykkössarjan Pemari. Juu. Minkämoista myllyä sieltä pellialta löytyy? No siellä on tää Pemarin nykyjumalmoottori eli B58, 3-litrainen turbo. Suora kutonen. Kyllä. 3-litrainen turbo. On niinku parhaan mahdollisen moottorin kanssa. Niin, SL-iset on sit oma lukuus, mutta No joo, niinku ne on oma lukuunsa. normaaleissa autoissa niin on Perusmalli. moottori. Minkä verran kutoskoneesta teho löytyy? Siinä pitäisi semmonen 440 olla. Vaikka... En tiedä onko se moottorit vai pyörit. Moottorit oletan. Joo, näin vois kuvitella niin, juu, mutta niin, sitä luokkaa. 630 newtonia varmaan, uskaltaa sanoa. Alkaa varmaan pikkupemari kohtuu pirteästä poistumaan jo. Juu, kyllä se ihan. Silloin ostin tän, niin tää oli vähän tuhnumpi niin sanotusti. Koitin launch controllia ekaa kertaa silloin, niin kyllä se naama valkoiseksi veti, kun No kyllä. ei ollut mitään semmoista ennen kokenut. No joo, varmasti ja loppuehto on mennyt hymyille. Juu, ja kasate itseään. Ja ilmeisesti tosiaan ei ole ihan täysin vakio. Ei, se siihen on hiukan piristyksiä tehty. Vakiona siinä 340 ja 500 newtonia on, että kyllä sitä vähän on kititeltu. Noin satku on raavittu lisää niin, siellä. just näin. Ja tää on automaatti. Joo, Jumal moottorin perässä on Jumal laatikko, eli ZF 8HP tietysti. 8HP, legendaarinen. Juu. Ai että. Kyllä. Ja siihen on vissiin joku ohjelma kanssa lyöty, että... Joo, siinä on se XHP Stage 3. Siitä tuli aika paljon rivakampi ja myös ymmärtäväisempi. Okei, se niin. tekee aika lailla just niin kuin mitä sä haluat. Okei, ja se niinku adaptoituu ilmeisesti sit kans Juu, niinku huskeen. ja sit sitä saa säätää kaikkea. Esimerkiksi tavallisessa ajossa niin se lähtee aina kakkosen kanssa liikkeelle ja sen on saanut sieltä laitettua. Et se on semmonen pehmeämpi, mutta sit tarpeen vaatiessa niin ykkösellä launchin kanssa tietysti ja napakasti vaihtuu pykälä. pykälä. Ja voihan launchin kanssa tietty kakkosellakin lähteä, mutta en oo kokeillut itse asiassa vielä, mutta mä luulen, että se ei vielä näillä tehoilla ei auta kauheasti. Ja 4 pyörän kanssa vetää? Juu, 4-veto X-Drive. X-Drive, niin. Kyllä. Sen kanssa sit talvellakin niin ei oo heti miten jumis, vaikka kinost olisikin. Juu, ei kyllä sen kanssa ihan liikkeelle pääsee. Mites sitten tää ulkokuosi, onks tätä duunattu? Ulkokuosi on aika pitkälti vakio. Ostaessa siinä oli toi Asesnitzerin takalippa, spoilerihässäkkä ja sit madallusjousut mä pistin siihen, kun se oli vähän, tuli korkean paikan kammoon. No niin, mutta sehän on varsin hyvän näköinen paketti jo tälleen lähes orkkiksena. Juu, kyllä se oma silmä ihan miellyttää. Ihan kiva, että jotain muutakin. Kyllä, vaan kyllä se on se näyttävä peli. Juu. Tänään olisi tarkoitus kisata tuommoista aika paljon pidempää ja isompaa Mersua vastaan, niin mitä luulet, että tulee käymään? Niin, se on aika tiukka. Siinä on aika paljon enemmän voimaa, mutta on myös painoakin. Et kyllä sit varmaan ihan tiukkas kapa, että kyllä siellä saa ihan kaadupohjas kahta. Tosissaan saa polkea. Juu. Eiköhän siitä hyvät mittelöt saada aikaisemmin. Kyllä mä uskon. Tiukkaa tulee, mä ainakin uskon näin. Eiköhän. Ei muuta hei kun tsempit vetää. Jes, kiitti. Kiitos. Pitäisikös munkin tehdä tähän Pemarin P58-sväppi? Varsinkin kun Futuretsilta löytyy kaikki palikat, että semmosesta saa ihan hirveän määrän ruutia irti.
Eli kyllä vaan, Futuretsiltä siis löytyy kaikki kalikat, mitä B58 virittäjät tarvii, että saa vehkeensä kulkemaan. Ja sen lisäksi totta kai Futuretsilta löytyy kaikkiin muihinkin merkkeihin ja malleihin viritys- ja tuunausosat laidasta laitaan. Ja muistakaahan käyttää koodia automaniaa 2 sillä saa aina pikkusiivun loppuhinnasta pois. Ja nyt vaan takas kuskien haastattelujen pariin. Ja sikariporras-osaston Mercedestä rankasemaan on saapunut ykköskaudeltakin tuttu nuori herrasmies. Morjesta Andreas. Moro, pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa. Mitä kuuluu? No mitäs tässä? Uutta kiesiä ollut. Panamera on vaihtunut. Muutama otteeseen. Muutama otteeseen. Ja nyt on Merssua alla. Joo, S63. S63, okei. Kertoisitko sä vähän tarkemmin, että millainen yksilö on kyseessä? No S63L on tässä varusteita sen verran, että on helpompi kertoa mitä tästä ei löydy. No varmasti. Pitkä versio. Onkohan tässä nyt 720 heppaa about ja 1150 newtonia vääntöä. Yli 700 heppaa ja yli 1000 newtonia. Joo. Kohtuu testoset lukemat. Varmaan tarjoaa sametin pehmeät kyydit. On joo. Se aivan tajuttoman pehmeä. Ja sitten tosiaan noin löylyillä varmaan tarpeen vaatiessa pääsee ohikin kohtuu rivakasta. Joo. Noniin. Ja kaiketi jonkin sortin V8 on pelin alla. Joo, 5,5 litrainen V8, Twin Turbo. Twin Turbo V8 5,5 litrainen. Ja luonnollisesti automaatti. Kyllä. No niin, totta kai. Eikä tämmöisiä keppivaihteilla toivottavasti ole saanutkaan. Ja 4 pyörän kanssa vetää. Juu. Ja ilmeisesti kuitenkaan ihan vakiolukemat nää ei oo. Ei oo. Vakiona tää olisi 585 hevosvoimaa ja sitten 900 newtonia vääntöä. Okei, et hiukan siihen on raavittu sit lisää vielä. Joo. Mites muuten sit, onks tää ulkokuoreltaan orkkiskondiksessa? No on tää muuten orkkiset. Tästä on itse asiassa revitty vähän näitä aikaisemmin omista ja tuunailuja ja vehkeilyä, niin nyt tää on ehkä omaan silmään vähän paremman näköinen, mutta ei ihan vielä viimeisen päälle. Okei. Jotain on vielä mielen päällä duunata, mutta on se melko näyttävä paketti kyllä jo ihan tollain vakionakin, ettei se kummosia vaadikaan. No joo. Mitäs sit luulet, kun tollain aika paljon pienempää Pemaria vastaan olisi tarkoitus kisata, niin mitä luulet, että Mersun kanssa tulee käymään? No kyllä mä voisin kuvitella, että tää jää ainakin ensimmäisen 100 metrin sisään, mutta voisi tää ehkä hakea sitten loppupäässä takaisin. Okei. Mutta todennäköisesti tiukat kisat on tiedossa kuitenkin. No, voisin kuvitella. Eikö? Ei muuta heiku. Tsempit vetoa. Yes. Mennään sit kuuntelee, että millaista metakkaa V8 ja suora kutonen tuottaa. On rouhiat murinat. Komiasti naukuu B58. On se kisane. Sitten ei muuta kuin kisat käyntiin ja ensimmäisen lentävän lähdön pariin. Aloitusnopeudeksi sovittiin 50 kilsaa tunnissa. Lähdetään tsekkaan. Ekas vedos Bemmari täräyttää itsensä Rolling Launchen voimin heti startin jälkeen kärkeen ja jopa kasvattaa johtoasemaa loppuun kohden. Ja 400 metrin päätteeksi M140i ottaa rehdin voiton kotiin. No sehän meni hyvin. Anteeksi, ei saa kiroilla. No sulle tiedoksi, että Bemari vei. Bemari vei. Olipas jännittävää kyllä. Siis se Bemari vittu haukkaus. Varmaan ikinä noin kovin pitkään kiihdyttänyt. Nyt mä voin lentää autosyksillä ihan vittu höypänä. Tää se on sit väliin. Hallati! Morjes! Eka rykäsy suoritettu. Joo, oli aika siistiä. Kullatti suju. Se meni ihan hyvin. Kaikki itse asiassa meni just niinku nappiin. Okei. Nappisuoritus. Nappisuoritus, loistavaa. Joo. Ja Bemaritalliin tuli eka voitto. Siltä se näytti. Mä katsoin sitten eteenpäin, No mutta ei kukaan ainakaan mennyt ohitte ja Noniin. ei ollut rinnallakaan. Selvä homma. Mitä otitko sä Rolling Launchin kanssa? Joo, totta kai kaikki keinot käyttöön. Ilman muuta.
Minkä vaihteen kanssa sä lähdit? Kakkosen kanssa. Kakkosen kanssa on 50 aika ok kierrokset, kun lähtee tuon rollingin kanssa. Noniin. Se tempasee siitä. Se oikein tempas. Ja komiasti se lähti kyllä poistumaan. Niin. Hienosti maisemaa vaihtui. Juu. Ei mitään, koitetaanko uudestaan sit vaan? Kokeillaan vaan, juu. Jes, jatketaan. Yes. Noniin. Terve. Eka kiskasu otettu. Näin jo. Kullai meni. No meni miten voisi olettaakin. Okei. Kyllä se oli oletettavissa. Okei, vähän jäätiin vai? No joo. Minkä vaihteen kanssa lähdit syöttämään? Mulla oli automaatilla vielä. Okei. Joo. Mites sit seuraavaan? Pitäisikö lähtönopeut muuttaa hiukan? Voitais ottaa 40. 40 seuraavaan. Joo. Noniin, ei mitään. Lähdetään. Alright. Semmosta koittaa sit Tehdään vaan. Jes. Sit vaan 40 seuraavaan lentävään lähtöön. Katsotaan kuin poikain käy. Tasas näyttäisi olevan. Ei tätä Z-täppää voita kukkaa. Tokas kiskasus startti vaikuttaa huomattavasti tasaväkisemmältä, mutta Mercedes-miehen valitettavan rajarirallin seurauksena Pemmariukko kampee itsensä kärkeen ja veto päättyy hyvin samankaltaisella kaavalla kuin ensimmäinenkin, eli Pemari voittaa muutaman auton mitalla. Ei se pysy perässä. Ei se pysy. Sehän ei minua haittaa kyllä. Kyllä se toi rollingin kanssa vaan vois koittaa viimeisen ilman. Even playfield. Nyt kun on tää nahka otettu. Tiputetaan sit lähtönopeus 30 ja katsotaan, että saisiko Mersumies laitettua vähän kovemmin hanttiin. Nyt hyökkäs Mersu komiasta. Ja kickdownin. Mennään ohi silti. Kyllä se vie. Kyllä se vie. Tällä kertaa Mercedes naulaa itsensä kärkeen lähdöstä, mut niin vaan pikkupemari kipittää pikkuhiljaa rinnalla ja aina ohi asti. Ja tääkin veto päättyy Pemmarimiehen täpärään voittoon. No niin, lentävät läpsitty. ZF teki joku temput. Tuli kickdownit osa ja Okei. en tiedä mut. Hetkinen siis, missä tuossa vedossa? Kakkosella mulla oli tossa, sit kun lähettiin, niin sit tiputti ykkösellä. Oli varmaan sit nopeampi, en Okei. tiedä. No mut juu, no just se just tiukka oli nyt, mut just meni ohi. Okei. meni ohi. No niin, pikkuinen extra ohjelmanumero antoi ZF tohon vielä, mutta Joo, niin, niistä en tiedä mitä suoriudutiin. siinä tapahtuisi, kun ei pitäisi kickdownia niin kuin tapahtuu. Nyt tapahtui se. Okei, joo. No. Tutkimattomia on välillä Joo. vaihdelaatikoiden tiet. Joo, se saa kuulla tänä illalla sitten. Joo, pikkupalautteen. Joo. Kyllä. No. Sitten olisi seuraavaksi paikaltaan lähtöjen vuoro. Niin, toivottavasti renkaassa on pitoa. Eiköhän? Tää on aika pitävä oloinen asfaltti kyllä. Joo, ja nyt on niin, ihan kuivaakin vielä, niin Joo. voisin kuvitella, että ihan hyvät pidot on. Joo. Ja totta kai launchit löytyy. Joo, nyt käytetään kaikki. Nyt käytetään kaikki. Ei mitään, Joo. isketään paikaltaan lähtöjen parista. Yes. No niin. Paras suoritus tähän mennessä. Niin, nyt oli vissiin oikein äärimmäisen tiukka. Oli. Jumat suikkeli. Otitko sä nämä kaikki lentävät lähdöt ihan D:n kanssa vai Ei kun nyt oli kaksi viimeisintä oli manuaalilla. läpsyvaihteella? Juu. No niin, kyllä. Seuraavaksi olisikin sit paikaltaan rykäisyt vuoros, niin varmaan löytyy launch controllia vai Toivottavasti. Ei ole testattu vielä. täytyy vähän tuntumaa hakea. Näin. Ei mitään, lähdetään Ei kattelemaan. Niin. Tehdään näin. Jatketaan. Sit vaan kiesit viival ja paikaltaan lähtöjen pariin. Katsotaan miten neliverot poistuu. Valmista. Paikalla valmi. Kyllä vihaisesti hyökkää Pemari. Ei tää lähde yhtään millekään nollasta.
Ketä? Ekas paikaltaan veros. Bemarin startti on tymäkkä, kun taas Mercedes poistuu viivasta hiukan konservatiivisen olosesta. Ja tämän yhtälön tuloksena Bemari ottaa selkeän voiton kotiin. Mikä nollasatko? Nyt kiinnostaa. 5,19. 5 se voi olla noin heikko. Mikäköhän tässä on? 5,1. 3,5 pitäisi lähteä. Vallata! Morjens. Viivalta nykästiin. Joo. Aika Ei. komiasti ampas liikenteeseen. Joo. Kyllä se ei sutinut. No ei, joo. Tuntuisi pitoa olevan ja Joo. hyvin se Bemari kyllä poistuu, voi helvati. Kyllä se ottaa vattanpohjasta vähän vieläkin. ottaa kai, on se hienoa. Ei mitään, seuraavaa sit uuniin vaan vai? Joo. Noniin. Eiköhän. Jes, jatketaan. Noniin, eka paikaltaan rykäsy otettu. Näin joo. Kullatti sujuu. No ei tää kyllä paikaltaan lähde yhtään minnekään. Okei. Hyvin sit lähtee niinku 60 jälkeen vetää, mutta paikaltaan ei. Joo, noniin. Sä jarru vasten kuitenkin nostit siinä vähän kierroksia tälleen näin nyt noin. En mä tällä kertaa nosta. Okei, Tällä kertaa mä menen ihan Okei. pohjalta. Koitetaan. Testiin vaan. Koitetaan uudestaan sit vaan. Jep. Jes. Sit vaan tokaveto viivasta. Katsotaan kullattiin käy. Valmista! Paikallenne, valmiit! Varasti vähän. Mukavat soundit tuossa keskellä, kun toiselta puolelta tulee vähän tämmöstä V8 mureeta möyrintää ja toiselta puolelta tulee kiukkusta suoraan kutoseen rääkymistä. Toka paikaltaan kiskasu noudattaa hyvin samankaltaista kaavaa kuin ensimmäinenkin, eli veto päättyy Bemarin rehtiin voittoon. Lähdetäänkin sit ilman launchia. Sit vaan viimeisen kerran vehkeet viivalla. Katsotaan saataisko vielä jotain dramatiikkaa aikaiseksi. Valmista! Paikalle valmiin. Nyt vedetään vittu 200. Kerkiääkö tuu? No ei kerki. Eipä saatu kummosia ylläreitä aikaiseksi tässäkään vedos, ja B58 kanssa varustettu M140i ottaa ansaitusti 6. perättäisen voiton kotiin. Sit vaan vihko auki ja päivän statistiikkamerkintöjen pariin. Tänään vikkelämpi Snadimallin Bemari suorittaa varttimailin ajassa 11,88 sekuntia ja longiversion S-Mersun varttimaili ajaksi merkataan 12,95 sekuntia. Ja satasen lasiin nakutti Mersu ajassa 5,07 sekuntia ja Bemarin 0-100 ajaksi merkataan 3,97 sekuntia. Mercedeksen tilastoajat aiheuttaa hiukan kummaksuntaa, sillä kyseisen mallin kuuluisi olla jo vakiona jonkun verran nopeampi, joten kisapäivänä kaikkeen harmitukseksi syystä tai toisesta kaikki puhti ei selkeästi ollut käytössä. No mut, välillä se motorsportti on simmosta, pääasiat saatiin kisat suoritettua. Nyt vaan ensi video. Se on moro! Pitää kyllä vääntää toi. Herrasmies V8. Can't beat B58.